No niin, elikkä mä nyt sitten otan nyt pienen kuvauksen tästä, että mitenkä täällä Suomessa nyt sitten näköjään täällä Etelä-Pohjanmaan maaseudullakin koulutetaan lapsia tottelevaisiksi orjaksi. Elikkä päiväkotilapsia pidetään köydessä. Eli heillä pitää kulkea köydessä, ollessaan pihalla, jopa tarhassakin. Minä en tiedä, onko tämä milloin tullut tämä köydessä kulkemiskouluttaminen, mutta kyllä se vaikuttaa ihan siltä, että kun tuolla tavalla lapsia koulutetaan, niin nehän oppivat tottelevaisiksi orjiksi, EU-orjiksi. Ja he pitävät sitten luonnollisena sitä, että kuljetaan vaikka kettingeissä, niin kuin mustat orjat aikoinansa. Eli tällaista tämä on. Minä en tiedä, kuuluuko tämä sitten EU-direktiiviin vai onko tämä sitten opetushallituksen, mutta EU-ssahan sitä ollaan. Eli päiväkoti-ikäisten lasten orjakoulutusta on Suomessa näin.